Eli mennään tähän hävityksen kauhistukseen, mikä se on täällä raamatussa. Ja tosiaan otsikkohan on kauhistus hävittää, mutta mikä pysyy, eli ei jäädä vaan siihen negatiiviseen, että mikä nyt on se hävityksen kauhistus, vaan mikä pysyy lopulta sitten. No, aloitetaan tuota Matteuksen evankeliumista. Ja niin vielä alustuksena, tähän on siis tärkeä asia, koska siitä raamattu puhuu se on lopun aikaan liittyvä asia ennen kaikkea, mutta tuosta sitä enemmän joo. Matteus 24 on yksi tällainen öljymäen puhe kohta, missä Jeesus sanoo, en lue tätä koko, koko lukua, vaan minä tästä otan vaikka tuosta Ensin alustan tässä vähän näitä lopun merkkejä Jeesus tässä tuo esille, että varokaa, ettei kukaan johdata harhaan. Mielenkiintoista, että hän muuten tuolla aloittaa, aloittaa tuolla ja sitten eksyttäviä, eksyttäjiä tulee ja kansa nousee kansaa vastaan. Sota on, ö, sitten on näitä ö, luonnonmullistuksia ja ö, tauteja, kulkutautia, luukka-evankeliumi tuo sen esille ja, ja sotia ja näin poispäin. Yhdeksäs jae sitten. Silloin teidät pannaan ahtaalle, monia teistä surmataan ja kaikki kansat vihaavat teitä minun nimeni tähden. Monet silloin luopuvat, he kavaltavat toisensa ja vihaavat toinen toistaan. Monta väärää profeettaa ilmantuu ja he johtavat useita harhaan. Ja kun laittomuus lisääntyy, monien rakkaus kylmenee. Mutta joka kestää loppuun asti, pelastuu. Tämän Tämä valtakunnan evankeliumi julistetaan kaikille maailmaan, kaikille kansoille todistukseksi ja sitten tulee loppu. Kun siis näette pyhään paikkaan pystytettynä turmion iljetyksen tai hävityksen kauhistuksen, niin kuin vanha käännös sanoo, josta profeetta Daniel on puhunut, huomatkoon lukija tämän. Silloin on kaikkien juudassa asuvien paittava vuorille. Sen, joka on katolla, ei pidä mennä hakemaan mitään tavaroita talostaan eikä sen, joka on pellolla, pidä palata noutamaan viittaansa sitten, että voi niitä, jotka imettävät ja sitten ahdinko on oleva niin suuri, ettei sellaista ole ollut maailman alusta tähän päivään asti eikä tule koskaan olemaan. Tämä nyt riittää ehkä tällä erää, sitten siinä on paljon muutakin. Mutta siinä on nyt tuo kohta, minkä sitten, missä nyt Jeesus ihan mainitsee tuon hävityksen, kauhistuksen tai turmion iletyksen. Ja viittaa Danielin kirjaan. Tämähän on tietenkin avain. Sitten mennään Danielin kirjaan katsomaan sitä tarkemmin, Daniel ja siellä on 8, 9, 11 ja 12 luku, että sielläkin olisi paljon tutkittavaa, mutta yritetään tässä nyt lyhyesti, lyhyesti tuota, tuoda tärkeimpiä pointteja näistä luvuista, tässä on tämä kahdeksas luku ja täällä puhutaan sitä pienestä sarvesta, joka jälleen lyhyesti sanottuna niin kuvaa Roomaa sen kahdessa vaiheessa, pakanallista Roomaa ja, ja paavillista Roomaa. Ja niin kuin edelleenkin, tässä ei ole aikaa nyt mennä tarkemmin tutkimaan sitä, miksi se on näin, niin kuin, että Raamto selittää itse itseään ja historiasta ja näin poispäin, niitä symboleja selittää tarkemmin, vaan lyhyesti sanottuna näin. Ja tuota, Täältä katsotaan tässä, mistä tämä, äh, tästä lähtien, mistä tämä pieni sarvi tulee tähän niin kuin esiin areenalle, niin sanottu historian areenalle tässä yhdeksäs ja siitä eteenpäin. Yhdestä niistä puhkesi esiin pieni sarvi, joka kasvoi kasvamistaan etelää, itää ja ihanaa maata päin. Tuossa heti jo tuo kasvoi kasvamistaan, niin se, siinä on sellainen niin kuin, hebrean kielinen ilmaus tai tämmöinen no, sana, käsite, että se, niinku, se siitä tuli sellainen hallitseva siinä maan päällä. Ja sitä nämä kuvaakin aina nämä, kun seuraava, tässä seuraavan niinku vallan voittaa tai niin siis valtaa, valloittaa, ei taas muista suomen kieltä välillä, niin valloittaa tosiaan, aina seuraavan vallan, niin seuraavan on tietysti vahvempi kuin toinen. Ja sitten kun tässä on se, että menestyy, niin sekin sitä kuvaa. Ja Danielin kirjan 11. luku, niin sielläkin sitten kuvataan, miten pohjoisen kuningas aina, se, siinä on se, seuraanto, missä aina seuraava valta valtaa toisen ja näin poispäin. Niin tämä pieni sarvi nyt on tämä viimeinen valta kahdessa vaiheessa, Rooma. Ja se siis kasvoi kasvamistaan, Tarkoittaa sitä, että se niin jää jäljelle, siinä on se kielen sana, mikä tarkoittaa, että se, niin kuin, se jäi jäljelle, se jäi, jäi sellaiseksi hallitsevaksi vallaksi, joka sitten hallitsee siihen aikaan Rooman pakana-aikaan, pakanallisen Rooman aikaan, mutta sitten myös paavillisen Rooman, koska paavihan on niin kuin pakallisen Rooman suoranainen jatkaja. Ihan niin kuin Pontifex Maximus, tämä titteli, ihan tuli Rooman keisareilta mikä on tarkoittaa tällaista sillan, sillan äh, tekijää. Tai se, se on tällainen tavallaan niin kuin, sitten, äh, siltana niin kuin ihmisen ja Jumalan välillä. Ja, ja Kreikankin näitä, äh, Kreikan kun Rooman näitä keisareita kutsuttiin jumaliksi. Ja, ja, ja et se oli sellainen niin kuin, suoranainen jatkaja, jatkaja, kun tämmöinen niin kuin, melkein kuin puolijumala tai tällainen sitten pa paavista niin tuli historia kertoo siitä, mutta ei siihen nyt mennä enempää. Öö, <coughs> niin, täällä 18 lukua eteenpäin mennään vielä. Tämä puhkesi tämä pieni sarvi, siitä tuli tällainen, niin kuin, tosiaan, niin kun sanoin, jäljelle jäänyt, että se niin kuin, pyrkii ottamaan jäännöksen paikan. Öö, olette kuulleet varmaan moni tämä jäännöskäsite, mikä on, on raamatussa, puhutaan Jumalan Israelin jäännöksestä. Jäi Assyriasta, jäännös, kun se vallattiin, Babyloniasta jää jäännös. Lopun aikana on sama asia, jää, jäännös, Jumalan lopullinen kansa, ne uskolliset, niin siellä, ne, jotka pitävät Jumalan käskyt ja joilla on Jeesuksen usko, se on se jäännös, niin, jotka perivät maan siis. Ne jäävät lopulta jäljelle uuteen maahan. Tämä, tämä pieni sarvi pyrkii ottamaan tämän jäännöksen paikan, se yrittää sen maailman perinnön haalia itselleen. Et on se auktoriteetti, oikeus määritellä, mikä on maailman perintö, missä se, sijaitsee tai niin kuka sen määrittelee. Sen lain ja evankeliumin se yrittää niin kuin uudelleen määritellä. Ja sen maailman perinnön siihen liittyy sitten myös politiikka totta kai, koska tämä on uskonnollista taloudellista poliittinen valta, niin kuin muutkin vallat, mitä tässä mainitaan näitä valtoja. Niin tällainen on tämä pieni sarvi. Öö, kymmenes jae, se kasvoi aina taivaan joukkojen tasalle ja se pudotti maahan <coughs> taivaan joukkoja ja tähtiä ja tällaisen jalkoihinsa. Taivaanjoukot joukot kuvaavat tässä Jumalan kansaa ja, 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 tähdet myös, siihenkään ei ole aikaa nyt mennä tarkemmin, mutta se siis Jumalan kansaa vastaan myös, se ottaa niin kuin Jumalan kansan paikan tavallaan, juuri sen jäännöksen paikan. Se kasvoi ja uhmasi jo taivaan joukon valtiasta. Valtialta otettiin pois päivittäinen uhri, on täällä se on lisätty sana, päivittäinen palvelus ja hänen temppelinsä turmeltiin tai niin kuin heitettiin maahan. Niinku poljettiin perustuksia myöten. Nähenkin kuulus niin paljon, mutta lyhyesti sanottuna niin se niin pyrki ottamaan sen Jumalan temppelin paikan. Se niin kuin heittää sen maahan, sen totuuden, mitä se temppeli edustaa. Se on välityksen paikka, Jumalan pelastuksen välityksen paikka. Se pyrkii ottamaan sen paikan itselleen, Jumalan paikan. Ja, ja niin jälleen väärä käsitys evankeliumista ja laista on niin kuin se ytimessään. Öö, niin 12. Ja päivittäisen sijaan pantiin jumalaton ja väärä palvelus. Niin siis tuo päivittäinen, pitäisi sitä vähän selittää, se nyt kuvaa sitä temppelipalvelusta, sillä päivittäin tehtiin erilaista palvelusta. Ja, ja siellä esimerkiksi niitä, ne, kyn, se lampu, lampun jalka, siihen laitettiin se valo ja ne leivät sinne vaihettiin Ja sitten oli näitä päivittäisiä uhreja oli myös. Ja uhrit tietysti kuvasivat. No, ennen kaikkea Kristuksen uhria meidän puolesta. Ja, ja sitten oli tietysti näitä leipäuhreja tai ruokauhria, mutta nekin, nekin, kuvaavat myös Kristuksen uhria, mutta sitten myös sitä, mitä Kristus meidän kautta tekee ja muuta. Eli koko niin kuin kaikkea, mitä siellä temppelissä tapahtuu, se välitystyö, mitä siellä on vanhurskautus ja pyhitys, molemmat sieltä on löydettävissä, niin kaiken tämän niin kuin, tämä pienisarvi sotkee, se niin kuin, Tuo siihen tilalle oman totuutensa, vääryytensä ja se niin antaa väärää kuvaa Jumalan luonteesta. Koko temppelipalvelus perustuksia myöten, ja se perustus on Kristuksen veri, Kristuksen vanhurskaus. Perustuksia myöten tuhottiin ja poljettiin maahan. Jumalaton äh, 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 niin kuin pal päivittäinen palvelus laitettiin sen sijaan ja totuus sortui maahan ja sarvi menestyi ihan kaikissa toimissaan. Niin, tässä tämä... Äh, mikä se nyt oli tässä suome, suome, suomeksi taas vaikea muistaa, kun tässä on niin väärin nämä, tai eri tavalla suomennettu, mutta tässä on se transgression of desolation. Uh, minä täytyy muistaa, en muista mikä se, oli, missä tulit se esille. Uh, taisi olla tuo turmeltiin perustuksia myöten, niin se taisi olla. Kuitenkin niin se, tässä tulee nyt esille se tämä, jo, jo, tässä tämä hävityksen kauhistus. Eli nyt tiedämme jo sen, että hävityksen kauhistus ainakin nyt liittyy tähän, tähän että tämä temppelipalvelus niin muutetaan. No, sitten mennään Danielin kirja 9. lukuun. Siellä sitten on tämä, tämä tuota 70 vuosiviikkoa, 70 kertaa 7 vuotta, tämä profeetia, aikaprofeetia ja Siinä oli sitten Israelin kansalle annettu tämä tosiaan tämä aika. Ja sitten kun mennään tänne 27. jaa ja siitä eteenpäin. Hän on tekevä liiton raskaksi, täällä on taas hassusti käännetty. Hän on vahvistava liiton, se niin kuin voi kääntää tai tulisi kääntää minun mielestäni. Ja muutkin raamatun käännökset niin puoltaa sitä. Vahvistava liiton monille yhden vuosiviikon. Ja näin pois, mä en, en nyt mene näitä, näitä aikaprofeita tässä. Hän on lakkauttava teoreisen ruokauhrin. No, tämä nyt viittaa tietysti siihen, kun Jeesus kuoli ristille ja, ja, siinä keskellä viikkoa tai sitä viimeistä vuosiviikkoa. Ja sitten temppelin ylimmällä kohdalla oleva turmion iljetys, eli se hävityksen kauhistus, aina siihen saakka, kun turmion ja vääjäämättä joutuu turmion. Täällä tuodaan taas esille nyt sitten tämä. Ja kun tämä nyt viittaa siihen, kun, kun äh, mihin Matteus 24 ja öljymäen puhekin viittaa, oli nyt se, että kun Jerusalem hävitettiin silloin, kun roomalaiset sinne hyökkäsivät, siihen Jeesus siellä, siinä tota, viittaa. Eli tämä on nyt yksi kohta, mihin Jeesus viittaa siinä. Ja <coughs> äh, temppelin ylimmällä kohdalla oleva turmion iljetys. Nyt sitten täytyy ottaa se huomioon, tuosta Matteus 2.4. tai Öljymäen puheesta, että siinä ei Jeesus viittaa ainoastaan Jerusalemin hävitykseen, vaan hän siinä myös viittaa siihen keskiaikaan, siihen paavikuntaan, minkä äsken, to, äsken toin esille, kuinka se pyrki muuttamaan Jumalan lainja ja tuomaan sen väärän evankeliumin ja kaikkea tätä, sen temppelin siis muuttamaan sen totuuden perustuksia myöten. Niin se viittaa silloin, silloin Jeesus viittasi myös siihen, että kun, kun siis paavikunta... Siis niin kuin valloitti kristikunnan ja siinä mielessä nyt sitten toisen hävityksen kauhistuksen kristikuntaan. Joten nyt tiedämme, että tämä tässä niin kuin on myös siihen viittaus. No sitten vielä Danielin kirjan 11. luku. Siellä <coughs> ää, 31. jae. Hänen lähettämänsä sotajoukot tulevat ja saastuttavat pyhäkön ja pyhän vuoren lakkaattavat päivittäisen uhrin ja asettavat pyhäkköön turmion iljetyksen, eli vähän samaa, mitä tuolla kahdeksas luku, mutta tässä nyt on se ihan tämä turmion iljetys, kun siellä oli, oli niin kuin abomination of transgression, eli tämmöinen niin kuin rikoksen iljetys, jos näin voisi sen vaikka, vaikka tuota, suomentaa, mutta se on sama asia siis, ainakin ne liittyy lähes toisiinsa, niin No Nyt sitten ei ole tietenkään aikaa mennä tähän Danieli 11, mikä nyt on erittäin vielä kiistanalainenkin luku. Jopa adventistiteologien keskuudessa ja kansan keskuudessa on erilaisia tulkintoja tästä. Mutta minun mielestäni nyt tämän voi liittää siihen, koska mitä sanoin äsken, että, että Jeesus toi esille sekä Jerusalemin hävityksen että sen paavikunnan nousun, niin paavikuntahan nousee muuten vielä kahdessa jaksossa, eli keskiajalla sekä sen jälkeen, kun sen kuolihaavan parantunut, se nousee vielä kerran, ja vielä kerran nostetaan turmion iljetys. Eli minun mielestäni ainakin ja monien muidenkin mielestä voidaan kaikki nämä kolme vaihetta nähdä tässä Öljymäen puheessa. Ja sitä kautta myös näissä Danielin kirjan kohdissa niin kuin tiettyyn pisteeseen asti, mutta nyt ei mennä sen tulkintaan sen enemmän, mutta se point, pointti nyt tässä puheessa nyt on ainakin se, että mikä tämä hävityksen nyt on. Ja nyt on tuotu se jo esille, kuinka se paavikunnan kautta siis silloin tuli, ja se tulee vielä kerran sitten, kun kuolinhaava paranee. Niin, ö, siihen liittyen vielä tuo Danielin kirjan 12 ja 11 kin vielä kerran mainitsee, <coughs> tuodaan näitä aikaprofeetioita täällä taas sitten, Luen täältä. Siitä ajasta, jolloin päivittäinen uhri lakkautetaan ja turmion iljetys pystytetään, on kuluva 1290 päivää. Onnellinen se, joka jaksaa odottaa ja kestää 1335 päivää. Mutta mene sinä siksi, kunnes loppu tulee, lepää ja nouse saamaan osasi aikojen lopussa. Niin, niin, niin. Siinä tuodaan, tuodaan näitä aikaprofeetioita ja niistä onkin... Tärkeää katsoa juuri, juuri, nyt jälleen lyhyesti sanottuna, mitä nämä tarkoittaa. Niin siitä on siis tärkeä katsoa niitä aikamääreitä, mitkä paljastaa myös tai tukee sitä äh, tulkintaa, että Paavikunta on se pieni sarvi, joka nousi, jos tässä taas 7. Danielin kirjan seitsemänteen lukuun ja Ilmestyskirjan 13. lukuun ja, ja sinne päin 12 tai 11, niin, niin siellähän tuodaan se aikaprofeetia 1260 äh, profeetallista päivää, eli vuotta, joka sitten tarkoittaa sitä 538-1798. Ja, ja näin lyhyesti sanottuna siis silloin tuota, äh, keisari Justinianoksen äh, laki, äh, tämmöinen koodisto tai laki, tuli niin voimaan siinä mielessä, että paavikunta sai niin sai täyden vallan toimia politiikassa. Ja kun tämä hävityksen kaavistus nyt on, on juuri tällainen niin uskollinen poliittinen asia, koska se pyrkii ottamaan maailman perinnön, niin kuin sanoin, niin siinä tuo, tuo, tuodaan se esille niin kuin siinä aikaprofetiassa. Siitäkin voisi paljon enemmän puhua, mutta en mennä siihenkään nyt, nyt sen tarkemmin välttämättä. Niin, mutta tässä tuodaan esille 1290 päivää, päivää. Niin tuota, nyt kun me sitten tiedämme ilmestyskirjan ja Danielin kirjan 7. luvun perusteella, mihin se loppuu se aika profetia, me voimme siitä katsoa taaksepäin, tämä, mistä tämä alkaa, tämä 1890 päivää, kun turmioiletys pystytetään. Ja se tulee siis vuoteen 508. No mitä silloin sitten taas tapahtui? No silloin tämmöinen kuningas kuin Klodvik ensimmäinen, se niin kuin, no, hänet kastettiin kristityksi, ja hän oli ensimmäinen tällainen niin kuin kristitty, joka, kristitty kuningas, tai josta, niin kuin, joka niin paavikunnan kanssa, tai kuningas, Rooman kuningas, joka, tai no, se oli tuo, näitä, näitä frankkeja se oli, mutta tämmöinen kuningas, mikä sitten niin kuin, tällä tavalla teki liiton liiton paavikunnan kanssa siinä mielessä, että, että niin kun, se otti sen katolilaisuuden omakseen ja rupesi sitä sitten niin poliittisesti ajamaan. Ja se, hänet kastettiin 508. Niin se, se, sinne sitten ulottuu, kun lähdetään sitä 1798 taaksepäin, tullaan vuoteen 508. Eli näin lyhyesti on nämä aikamääreet. Ja, ja, ja ö, sitten on vielä tuo 1335 päivää, mutta siihen ei tarvitse mennä välttämättä, koska tuossa nyt tuo, tuo, tuo yhdennessä tuossa 11 jakeessa mainitaan siis tuossa 1290 päivän ö, yhteydessä. Joten, ö, no, tässä nyt taas lyhyesti olen näitä vain maininnut, niin nyt ollaan sitten katsottu Danielin kirjasta jo jonkin verran tätä taustaa. Mutta nyt mennään vielä siihen tarkemmin, mikä, mikä se on se ja, ja se hävityksen kauhistus, vaikka sitäkin jo paljon puhuin tuossa. Mutta vielä semmoisia niin tällaisia no, todisteita tai, tai no, mitkä tukee nyt tätä vielä, niin on se, että tätä kolmea vaihetta on juuri se, että ahdistuksen aika, Viittaa juuri kolmeen, kolmeen niin kuin tällaiseen aikaan. Tähän mennään nyt vähän lähemmin, koska tämä on, tämä on nyt tärkeä. Tämä on yksi sellainen, mikä niin kuin myös sitä kertoo, mikä se on, se hävityksen kaavio. Se liittyy juuri siihen, että tämä valta rupeaa vainoamaan. Et se ei vaan niin kuin nyt sitten ota sitä uskonnollista valtaa itselleen, vaan myös, niin kuin sanoin, poliittisen ja taloudellisen. Mutta vielä lisäksi rupeaa vainoamaan niitä, jotka eivät usko niin kuin se uskoo. Ja näinhän kävi keskiajalla, joten se käy, käy kyllä hyvin keskiajan paavikunnan kirkkoon. Niin, niin, tähän mennään vähän tarkemmin nyt. Eli jos se kirjan 24, Matteuksen evankeliumin 24 ylimmäinen puhe yleensä jo viittaa siihen, mutta katsotaan vielä ilmestyskirjasta. 12. luku ja sieltä ää, täältä tota 13. jae, tai no, no, aloitetaan 12. Iloitkaa siis taivaat ja taivaiden asukkaat, mutta voi maata ja saatanaan saatana on laskeutunut teidän luoksenne. Se on raivon vallassa, sillä se tietää, että sen aika on lyhyt. Kun lohikäärme huomasi, että se oli syösty maahan, se lähti ajamaan takaa naista, joka oli pojan synnyttänyt ajamaan takaa, eli siis halusi tuhota. Mutta naiselle annettiin suuren kotkan siivet, jotta hän lentäisi turvapaikkaansa autiomaan. Niin nainen kuvasi seurakuntaa ja tässä pyrkii juuri lohikäärme seurakuntaa vainoamaan. ja Lohikäärme tässä kuvataan tuli punaisena ja myös tuo, tuo peto tuolla kuvataan semmoisena, että tuo peto paavikunta tuolla niin edustaa tätä lohikärmettä, tätä 13. luvun petoa siis. On tavallaan ihan sama peto, mutta kuitenkin eri, eli lohikärmi on siellä kaiken taustalla, saatanaan on kaiken taustalla, mutta se käyttää tämmöisiä valtoja, maallisia valtoja, niin kuin paavikunta tässä. Niin, ää, <coughs> tässä tietysti ei vielä tässä vaiheessa vielä paavikuntaa ollut, ää, kun, kun, mennään tätä kronologisesti, eli aikajärjestyksessä tässä, kun tämä oli, tämä naiselle annettiin Kotkan siivet lentäisi turvapaikkaansa, koska tässä vielä kuvataan niillä alkukristittyjen vainoja. siellähän on suojassa käärmeltä, hänestä pidetään huolta vuosi, kaksi vuotta ja puoli vuotta. Tai oikeastaan korjaan itseni sen verran, että tässä molempiin viitataan, koska, koska autiomaahan mentiin silloinkin. Ja, Kärme syöksi kidastaa naisen perään vesivirran, että virta veisi hänet mennessään. No Nyt sitten jo, jo kuvataan tuota Paavikunnan noita vainoja. Mutta maa auttoi naista ja se avasi suunsa ja nielaisi virran, jonka lohikäärme oli syönyt kidastaa. Maa auttoi naista, eli vähän niin kuin meren vastakohta, eli niin kuin sellainen hyvä asia, niin kuin Jumalan, Jumalan kansan niin kuin tällainen koituksen paikka. Ja, ja, niin kuin, äh, äh, miten se sanoisi, ei, harvaan asuttu alue myös ja näin poispäin, ja muutakin siihen liittyy. Lyhyesti sanottuna, silloin kun niitä vainoja paittiin sinne Amerikan Yhdysvaltoihin, ja protestantismi juuri siellä nousi, äh, avasi, se avasi suunsa ja nielaisi virran, jonka lohikärme oli syönyt kidastaan, eli ne vainot tyssäsivät siihen protestantismi ja omaantunnon vapaus, ja tämä alkoi, alkoi tota, kukoistamaan juuri Amerikan kautta sinne mentiin ja siellä aloitettiin se uusi, kuin uusi elämä, kuin uusi vaihe kristin uskossa. Lohikäärmeen raivo yltyi ja se lähti sotimaan naisen muita lapsia vastaan, jäännöstä vastaan. Ja nyt ollaan sitten tosiaan tässä ajassa, kun on jo Amerikka löydetty ja siellä on jo protestantismi kukoistuksessa. Nyt sitten lohikäärme tätä jäännöstä, protestant, adventismin jäännöstä vastaan rupeaa sotimaan niitä, jotka ovat uskollisia Jumalan käskyille ja Jeesuksen todistukselle. No, me tiedämme, tiedämme tietysti adventistisen tulkinnan tästä ja, ja uskomme siihen, että Jumalan käskyille uskollisia on ne, jotka pitävät kaikki Jumalan käskyt. Ja, ja niihin kuuluu myös sapattikäsky. Ja tämä on tällainen merkki täällä ilmestyskirjassa siitä, miten voimme tunnistaa tämän jäännöksen aika sopii siihen, se sopii, nousi juuri adventismi silloin niihin aikoihin. Ja, ja ne on ainoa tällainen niin kuin maailmanlaajuinen kirkkokunta, niin millä on monia muitakin näitä jäännöksen merkkejä, joka, joilla jolla on myös sapattikäsky, siis mikä sitä tunnustaa ja pitää. Lohikärmen raivo yltyi. Ja alussa sanottiin tuolla 12 ja että sen rohikka lohikäärme saatana on raivon vallassa. Joten tässä on tämä kuin niinku huippukohta, tämä viimeinen, viimeinen lohikäärmeen raivon huippukohta, jolloin se viimeisen kerran vielä pyrkii tuhoamaan jäännöksen. Jumalan, Jumalan, omat, nämä jotka ovat Jumalan käskylle uskollisia Jeesuksen todistukselle, joka on profeetian henki, sanoo muuten itse, itse ilmestyskirja. Niin No se minun pointti on nyt tämä, että tässä kuvataan kolme vaihetta, niin kuin minä äsken tässä selostin teille tämä historiasta. Oli se alkukirkon vaihe, sitten oli se keskiajan vaihe ja sitten on tämä lopun ajan vaihe. Ja tässä on niin kolme vaihetta, jolloin nämä samat asiat toistuu, koska tämä viimeinen vaihe, lohikärmen raivo yltyy, se toistaa tätä koko raivoa, mitä tässä tuli esille. Koska tämä koko kohta kuvaa tätä ohikäärmeen raivoa. Ja Matteo evankeliumi sitä puoltaa, että kolme, niin kolmessa vaiheessa tulee tämä hävityksen kauhistus ja ne vainotkin ja ahdistuksen aika. Ö, mutta ö, sitten kuitenkin, että tämä viimeinen vaihe on sitten niin kuin se ö, varmaan sitten se kaikkein kauheen, mutta semmoinen kuin huippukohta sitten. Eli ö, sitten Danielin kirjan 12.1 tukee myös tätä. Danielin kirjan 12 ja 1. No. Silloin astuu esiin Miikkael, suuri enkeli, ruhtinas, joka seisoo kansasi suojana, ja tulee ahdistuksen aika, jonka, jonka kaltaista ei ole ollut siitä alkaen, kun kansoja on ollut aina tuohon aikaan saakka, mutta mutta sinun kansasi pelastuu. Pelastuu jokainen, jonka nimi on kirjoitettu kirjaan. Mutta monet maantumussa nukkuvista heräävät ja näin poispäin. Eli tässä on, puhutaan ihan lopun ajasta, tässä tuodaan esille ylösnousemuskin. Yhteinen ylösnousemus muuten, ö, tai yleinen. Ja, <coughs> niin. Tässä nyt kuvataan tätä ahdistuksen aikaa, ja tämä on tässä asiayhteydessä 11. luvun, jossa tämä aika, mihin tästä viitataan, on 40. jae, tai siinä myös siihen viitataan lopun hetkellä. Se on niin semmoinen tietty aika, piste tai myös voi kuvata aika jaksoa. Ja tämä ahdistuksen aika, tai silloin, niin kuin tuona aikana, tämä niin kuin kuvaa sitä juuri tätä ihan lopun ja viimeistä vaihetta tässä, mitä myös kuvataan tässä tai sen yhteydessä on. Eli tämä nyt tarkoittaa sitä, että juuri se viimeinen vaihe, ahdistuksen aika, myös tapahtuu ensinnäkin ja, ja sitä, että niin kuin tässä sanottiin, se on kauhea aika millaista ei ole ennen ollut. No kuitenkin ilmestyskirjassa kuvataan seitsemäs luku siellä, niin tota, ö, kuinka myös niin kuin, tai se tukisi sitä, että niin kuin on se kolme vaihetta ahdistuksen ajassa, että, että 144 000 kokee sen kokee ahdistuksen ajan, mutta että siinäkin olisi kolme vaihetta. No, vaikka se ei sitä tarkoittaisi siellä, niin kuitenkin ainakin Matteuksen evankeliumi ja tämä 12. luku kirjasta ainakin sitä kuvaavat, mutta täälläkin tämän voisi ymmärtää sillä tavalla tosiaan, että, että tuota, tuo 144 000 kuvaa Kaikilla, kaikkina näillä kolmena jaksona, jotka on käynyt läpi ahdistuksen ajan, eli alkukristityt, heidän vaino, sitten keskiajan kirkon aiheuttama vaino kristittyä kohtaan sekä lopun ajan ihan lopullinen vaino. Mutta että se huippukohta on se viimeinen vaino ja siinä mielessä, kun sanotaan sitä 44 000, niin sillä voidaan tarkoittaa kyllä ihan vain sitä viimeistä joukkoa, niin kuin monesti me olemme ymmärtäneet adventisteina. Mutta se ei tarkoita sitä, että se ei voisi myös tarkoittaa niitä muita, jotka on olleet niinä muina aikoina. Tavallaan sisältyvät siihen. Tämä on tämmöistä hebrealaista ihan normaalia niin kuin ajattelua, mitä Raamatussa tulee esille, sitä, että jotkut asiat eivät ole yksinkertaisia, että on vain niin kuin näin, mutta ei näin, vaan että monesti niin kuin kaksi eri asiaa voi, voi niin kuin samaan asiaan sisältyä. Juuri on näitä tämmöisiä vaiheita tai tasoja tekstissä, niin kuin nämä kolme hävityksen kauhistuksen tai kolme ahdistuksen ajan vaihetta. Muitakin esimerkkejä olisi, mutta tämä on ihan normaalia hebrealaista niin tällaista ajattelutyyliä, että tavallaan niin kuin siihen, no toinen on oikeastaan tämä ihan tämä 13. luvun ö, peto. Siinäkin tuodaan esille, vaikka siinä jopa, jopa tota, aika jaksokin jopa, jopa sanotaan siellä, niin silti, silti, nämä kohdat tässä niin kuin suurin piirtein kaikki kuvaavat paavikuntaa ennen ö, kuollettavaa haavaa ja sen jälkeen. Ja muuten Ellen White myös sanoi, niin, että näissä <coughs> en ole aikaa tähänkään mennä enempää, mutta tai tota, ehkä ei ole tarvis mennä, aikaa voi ollakin, mutta vaikka loppupäivä, mutta <coughs> mutta tosiaan hebrealaisessa ajattelussa on monesti tällaisia tämmöistä, että tosiaan niin kuin nähdään, voidaan nähdä niin kuin kaksi eri asiaa niin kuin samassa tekstissä, kuin, niin kuin kaksi eri vaihetta, No, Joka tapauksessa ainakin nyt se öljymäen puhe tuo sen selväksi, että onko kolme vaihetta. Ja kolme ahdistuksen aikaa, sekin tulee siellä selvästi esille. Öö, nyt mennään sitten vielä siihen, nyt ollaan sekä sekäyty läpi, että on siis kolme vaihetta. Ja on jo vähän tuotu esille sitä, mikä tämä on, tämä hävityksen kaavistus, mutta vielä nyt mennään siihen tarkemmin tosiaan, mikä se on ja mitä siihen kaikkeen muuta muuta liittyy niin tässä loppuaikana. Eli no, tämä hävityksen kauhistus tai turmion illetys niin ennen kaikkea saa tällaisen niin esikuvallisen ö, esikuvansa, esikuvansa niin tota, epäjumalan palveluksesta. Eli kun ö, Israel tai Juuda epäjumalan palvelukseen sortuivat, sitä, kuva, sitä kutsutaan tämmöiseksi hävityksen tai, tai kauhistukseksi, ja se tuottaa hävityksen, kun he rikkovat sen liiton, sitten tulee se hävitys ja ne kiroukset, mitä, mistä kerrotaan viidensä Mooseksen kirjassa, siellä tuodaan ne kiroukset, että jos te nyt luovutte tästä liitosta. Ja epäjumalan Jumalan palvelus tietysti luopui siitä liitosta. Mä luen vain yhden tekstin esimerkiksi, eli täällä on ensimmäinen kuningasten, ää, niin ensimmäinen kuningasten kirja, ja <coughs> Ja tuota, viides jäi. Äh, 11. luku ja viides jae Monia muitakin esimerkkejä olisi, mutta yksi riittänee. 11. luku ja viides jae äh, Salomo rupesi palvelemaan astartea, siidonilaisten jumalatarta ja ammonilaisten iljetystä, Milkomia. Tuo iljetys on nyt se sama sana, turmion iljetys tai kauhistus, niin... Eli epäjumalan palvelusta ennen kaikkea niin kuin kuvaa nyt se, no epäjumalan palvelushan on sitä juuri niin kuin sanoin, että Jumalan liitto rikotaan, tai niin kuin se, ja siinä niin kuin Jumalan totuus rikotaan, niin kuin siinä heitetään se totuus maahan, se totuus Jumalan luonteesta niin kuin hävitetään, se niin kuin musta maalataan. Tuodaan väärä kuvaa Jumalan luonteesta. Sitähän on niin kuin Jumalan palvelus oikeastaan, ei epäjumalan palvelus. Annetaan Jumalalle tai jumaluuksille tällaisia niin vääränlaisia kuvia sen luonteesta, äh, Jumalan luonteesta loppujen lopuksi. Niin tämä temppeli siis oli, siis temppelissäkään ja pyhäkössähän on kyse lopulta myös Jumalan luonteesta. Minkälainen Jumala on? Se oli tämmöinen kuin niin kuin, kuva siitä, mitä Jumala tekee meidän hyväksemme ja minkälainen hän on ja kuinka hän suhtautuu meihin ja miten hän rakastaa meitä ja jälleen se laki ja ja ne tulee esille. No nytten, sitten, kun nyt tiedämme että tämänkin verran tästä, mikä, että minkälainen tämä on tämä hävityksen kauhistus. No nyt nousee se kysymys, että millä tavalla me voimme nyt soveltaa sitä näihin kolmeen jaksoon. Millä tavalla se näkyy siinä Pakana Rooman hyökkäyksen Jerusalemiin vuonna 70 jälkeen Kristuksen ja sitä kautta Jumalan kansaan, koska Jumalan kansahan siis teki sen kauhistuksen, joka tuotti tämän hävityksen, kun Rooma hyökkäsi. Ja miten se sitten siihen paavikuntaan, siitä on jo vähän tuotu esille, miten se siihen liittyy, mutta vielä enemmän tässä. Eli ensinnäkin samankaltaisuuksia, niistä numero yksi. Kristuksen vanhurskauden hylkääminen. Luetaan siitä apostolien teot 7.52. Apostolien teot 7.52. Täällä sanotaan näin, että Onko yhtäkään profeettaa, jota teidän isänne eivät olisi vainonneet? He tappoivat ne, jotka ennalta ilmoittivat, että vanhurskas oli tuleva. Ja nyt te olette kavaltaneet ja murhanneet hänet. He siis kavalsivat ja murhasivat vanhurskaan. He siis luopuivat vanhurskaasta. Ja Raamotussa käytetään Jeesuksesta nimitystä se vanhurskas, eli se ainoa, joka todella on vanhurskas. Ja he hylkäsivät Jeesuksen. Sitä kautta he hylkäsivät Jeesuksen vanhurskauden, joka ainoastaan on pelastus. No sitten ihmisen ansiot niin kuin vanhurskauden tuojana on yksi kanssa toinen tämmöinen niin merkki tai tämmöinen samankaltaisuus. Niin tuosta Kristuksen vanhurskaudesta, miten paavikunta sen hylkäsi, niin... Ö, no minä luen siihen liittyen nyt täältä kirjasta. Tämä on minun kirjoittamani kirja, Globaali petos ja kysymys vapaudesta, ilmestyskirjan pasuunat. Täältä luen, luen olisi tuota. pitänyt ottaa se sivu tähän esiin, mutta äkkiä se kyllä löytyy tästä. No ensinnäkin, siis paavikunta tosiaan Jumalan lain, pyrkii pyrki mitään töimään, kun se siis muutti sen sapatin sunnuntaille ja poisti, poisti, tuon toisen lain tai toisen käsky, kymmenestä käskystä, mikä siis kieltää juuri, juuri tota Jumalan kuvan tekemisen, eli epäjumalan palveluksen tavallaan ja, ja sitten lisäsi sinne loppuun yhden käskyn, niin kuin himoitsemisen käskyn niin kuin toisen. Niin se tällä tavalla muutti ja Moninkin eri tavoin, mutta tässä on se tärkein, miten se muutti juuri Jumalan lakia ja otti itselleen sen auktoriteetin, joka sille ei oikeasti kuuluisi. Niin, no sitten kuitenkin tämä vanhurskaus, miten se sen hylkää, niin öö, minä luen täältä sivulta 21. Tämä on muuten ensimmäinen painos. Toinenkin painos on tullut tästä kirjasta. Eiku, anteeksi, ei ole suomeksi, mitä minä häpötään. Tämä on suomenkielinen ainut painos. Mitä tulee pelastukseen ja uskon kautta vanhurskauttamiseen? Katolinen kirkko uskoo, että vanhurskauttaminen, äh, lainaus alkaa, ei ole ainoastaan syntien anteeksi antamista, vaan myös pyhitystä ja sisäisen ihmisen uudistamista, lainaus päättyy. Tätä kutsutaan lisätyksi vanhurskaudeksi. Infused righteousness se on niin kuin suomeksi. Äh, semmoinen niin meihin sulautettu kuin semmoinen vanhurskaus, koska se lisääntyy kristityn elämän aikana. Lisätty vanhurskaus koostuu kahdesta tärkeästä elementistä. Yksi, lisätty vanhurskaus, lainaus alkaa, voi lahjoittaa todellisia ansioita meille. Lainaus päättyy. Niin kuin minä lainailen tästä, niin nämä on muuten kaikki katolisen kirkon katekismuksista tai heidän omista öö, öö, kiertokirjeistään tai sitten niin kuin tämmöisistä mikä se nyt suomeksi taas on tämmöinen niin kuin, siis kirk, kirkolliskokouksista eli ihan heiltä niin kuin ihan suoraan heiltä Ö, eli se voi lahjoittaa todellisia ansioita meille eli nyt se niin väittävät, että meillä voi olla todellisia ansioita meillä ihmisille vaikka niin kuin tiedätte vain Kristuksen ansiosta raamatun perusteella vain Kristuksen ansioiden kautta me vanhurskaudumme ja sitten kaksi, siis tämä lisätty vanhurskaus koostuu myös siis tästä, että lisätty vanhurskaus toimii ihmisen sisällä. Tässä on jälleen nyt sitten se merkittävä ero protestantismin ja katolilaisuuden välillä, on se, että kun meidät vanhurskautetaan, niin Jumala ei katso mihinkään, mitä on meidän sisällämme niin kuin loppujen lopuksi. Totta kai siinä meidän uskollamme on osuus, meidän valinnallamme, mutta ansioiden suhteen katsoo vain Jeesuksen. Meidän uskomme on vain valinta ottaa Jeesuksen ansiot vastaan, ottaa vastaan se hänen hyväksi luettu vanhurskaus. Siinä on meidän osuutemme vanhurskautuksessa. Eli kun syntimme annetaan anteeksi ja kun Jeesuksen vanhurskaus täydellinen vanhurskaus luetaan meidän hyväksemme. Mutta katolisen kirkon mukaan Jumala katsoo niin kuin meihin, mitä meistä löytyy meidän ansioihimme, meidän sisimpäämme, meillä on tämmöistä lisättyä, lisättyjä ansioita, lisättyä vanhuskautta. Ja sitten myös heillä on vielä semmoinen järjestys, että järjestelmä, että he katsoo muiden pyhien ansioihin, ja heiltä voi, niin kuin paavi voi, tai piispat voivat, tai papitkin varmaan, tavallaan ottaa heidän tämmöistä ihmeen niin ansioiden korista, jos näin voi sanoa ansioiden pankista. He voivat ottaa sieltä toisten ansioita ja lukea niitä toisten hyväksi. Tällainen täysin epäraamatullinen järjestelmä perustuu lopulta siis siihen, että, että, että ihmisen ansioilla myös pelastuu, vaikka oikeasti vain Jeesuksen ansioilla. Siksi Kristuksen vanhurskaus hylätään paavikunnan teologian kautta jo keskiajalla ja nykyään. Nämä no, on otettu nykyisistäkin monet heidän katekismuksestaan. Minä nyt vielä tässä, jatkan tässä, on vielä lisää. Katolisen kirkon kateekismus selittää, lainaus alkaa. Pyhän hengen ja rakkauden liikuttelemana me voimme ansaita itsellemme ja toisille ne tarvittavat armot pyhitykseemme, armon ansaita itsellemme ja toisille, äh, anteeksi, tarvittomat armot pyhitykseemme, armon ja rakkauden lisääntymiseen ja ikuisen elämän hankkimiseen. Ja vielä armo lainaus alkaa varmistaa tekojemme yliluonnollisen laadun ja sen seurauksena niiden ansiot Jumalan ja ihmisten edessä. Eli meidän tekojemme yliluonnollisen laadun ja vielä Jumalan edessä, eli tämä nyt vain sitten tukee tuota, mitä äsken sanoin, että heidän mielestään Jumalan edessä jopa niin kuin ihmisten ansiot voi niin kuin voidaan tuoda siihen, että ne kelpaa Jumalalle lopulta. Että meidät hyväksytään, vanhurskautetaan. Ihmisten ansioiden perusta. No niin, no se oli katolisen kirkon. Mutta sitten se samankaltaisuus tuon, tuon, tuon Israelin tai, tai niiden Jeesuksen ja apostolien ajan juutalaisten keskuudessa, miten tämä siihen liittyy, niin luetaanpa täältä. Tai mikä on samankaltaisuus, kuinka he hylkäsivät Kristuksen vanhurskauden, niin Paavoli kertoo täällä. Roomalaiskirjeen yhdeksäs luku ja kolmaskymmenes jae. Mitä tämä siis merkitsee? Sitä, että vieraat kansat, jotka eivät ole tavoitelleet vanhurskautta, ovat saaneet, saaneet sen, nimittäin uskon vanhurskauden. Sen sijaan Israel, joka tavoitteli vanhurskautta lakia noudattamalla, ei sitä saavuttanut. Miksi ei? siksi, että israelaiset eivät lähteneet uskontielle, vaan tekojen. He ovat kompastuneet siihen kiveen, josta on kirjoitettu. Minä asetan Sionin kiven, johon he kompastuvat kallion, johon he loukkaavat itsensä, mutta joka hänen uskoa ei joudu häpeän. Öö, Sitten se jatkuu vielä tuonne. Veljet, minä toivon sydämestäni ja rukoilen Jumalaa, että he pelastuisivat. Voin todistaa, että he ovat täynnä intoa Jumalan puolesta, mutta heiltä puuttuu ymmärrys. He eivät tiedä, mitä mitä Jumalan vanhurskaus on, ja yrittäessään pystyttää omaa vanhurskauttaan, he eivät ole alistuneet siihen vanhurskauteen, joka tulee Jumalalta. Niin, eli tällä tavalla sitten ne sen ajan israelaiset ja juutalaiset sitten hylkäsivät Jumalan vanhurskauden, Jeesuksen vanhurskauden, sen hyväksiloitun vanhurskauden. Tässä on nyt, nyt, tämä toinen samankaltaisuus jälleen. Hävityksen kauhistus tuli Tämä on kauhistus siis Jumalan silmissä, että me emme hyväksy vain Jeesuksen ansioita pelastukseksemme. Öö, se tuo sitten sen hävityksen ja se toikin sen, kun roomalaiset hyökkäsivät hyökkäs sinne Jerusalemiin vuonna 70 jälkeen Kristuksen ja tuhosivat sen. Ja Jeesus varoitti siitä siinä ylimäinen puheessa juuri, että se jäännös, kristityt, että he pakenisivat sieltä, kun he näkevät sen roomalaisten joukot sitten niinku suunnittelemassa ja, ja, ja siellä jo piirittämässä. Öö, niin, siinä on ollut kaksi samankaltaisuutta. Sitten Jumalan välitys ja perintö korvataan. Sitä perinnöstä jo toin jonkin verran, mutta siitä kuinka, no niin paavikuntaan liittyen, että siihen ei tarvitse mennä nyt enää, mutta kuinka sitten jälleen ne israelilaiset ja juutalaiset siihen Jeesuksen aikaan hylkäsivät sen, perinnön Jumalan vanhurskauden ja auktoriteetin perusteella, niin mennään Matteuksen evankeliumiin 27 ja jae 2. Jeesus pantiin köysiin, vietiin pois ja luovutettiin pilatukselle maaherralle. Eli tässä siis ylipopit ja nämä suuri neuvosto luovuttaa Jeesuksen pilatukselle. Eli he antavat, luovuttavat itse Herran Jeesuksen Kristuksen, siis Herransa, oman Herransa myös, Messiaan, Jumalan, roomalaisille. Eli he luopuvat Jeesuksesta. Sitten Luukkaan evankeliumi 23.12. Tuona päivänä Herodeksesta ja Pilatuksesta tuli ystävät. Siihen saakka he olivat olleet vihoissa keskenään. Minä otin tämän jakeen tähän siksi, koska tämä tuo mielenkiintoisesti sen tämmöisen niin kuin väärän liiton. Niin kuin tällaisen yhden juutalaisuuden edustajan Herodes oli, oli itse, niin kuin, en muista kyllä, mikä hän tarkalleen oli, hän tässä olla puoliksi juutalainen, mutta kuitenkin edusti tavallaan juutalaisuutta ja oli heidän niin kuin hallitsijansa siellä ja, ja Herodeksen kanssa näillä ylipopeilla ja muillakin, meillä niin oli niitä yhteyksiä ja hallitsivat siellä yhdessä tavallaan. Ja, mutta sitten Herodeksen ja Pilatuksesta tuli ystävät tuli tämmöinen niin epäpyhä liitto tavallaan kuin kirkon ja valtion välillä, voitaisiin näin niin kuin, tavallaan sanoa. Ee, niin, tämä kuvaa myös sitten sitä, miten tosiaan paavikunta teki tämän liiton, kirkon ja valtion välillä yhdisti ne. Sitten, sitten, vielä mattios 27, etko hetkinen, niin sama, sama tota, tänä äsken oltiin siellä 27. Mattias 27, nämä on Luukas. <coughs> Matteus 27 ja 25. Kaikki huusivat yhteen ääneen, hänen verensä saa tulla meidän ja meidän lastemme päälle. Eli tässä ei huutaa israelilaiset. Ja Jeesuksen verestä on kyse. Silloin Pilatus antoi heille myötin ja vapautti Barabbaksen ja Jeesuksen ruoskitti ja luovutti ristiin Hänen verensä saa tulla, eli se Tuomio tästä saa tulla meidän päällemme ja tällä tavalla he erottivat itsensä, vaikka jopa vielä Jumala antoi heille armon aikaa tämän jälkeen ju juutalaisena kansana. Aina sinne Stefanoksen kivitykseen asti, mikä oli nyt, Milloin se nyt oli, vähän no, pätkii tuo muisti, 34 jälkeen Kristuksen. Niin tuota, tuota tuota. No, tässä olisi muitakin kohtia, mutta ehkä nämä riittää tästä, kuinka he hylkäsivät Kristuksen. Ja tämä perintö niin kuin korvattiin tällaisella ihmisen perinnöllä, tai niin kuin, että niin kuin se olisi omassa voimassa tässä kansakunnan, että niin kuin vaan tämä kansakunta riittää. Tavallaan nykyään, kun, että riittää, kun johonkin kirkkoon liityt, niin sinä pelastut. Että se henkilökohtainen suhde hylätään, mikä on yksi paavikunnan merkki kanssa, heidän mukaansa kirkkokunta pelastaa. Tässä luovuttiin Kristuksesta, ja mutta kuitenkin vielä pysyttiin niin kuin Israel. Me pelastumme nyt Israel, me ollaan Jumalan kansa. Ja näin sitten kävi, että roomalaiset sitten hävittivät Jerusalemin. Ja äh, tämä vaino on sitten vielä yksi merkki. Kun se Stefanus kivitettiin, niin se oli niin kuin viimeinen pisara. Sitten loppui se armon aika Israelin kansalle. Ja, ja uusi liitto, niin kuin, no alkoi Jeesuksesta, mutta niin tuli sitten voimaan siinä mielessä sitten, että, että, nyt ne, ketkä ovat Jeesuksessa, no aina ollut näin, mutta niin kun ne, ketkä ovat Jeesuksessa ja ketkä uskovat häneen, niin ne ovat, ovat Israel, uusi Israel. Tässä tämän armoajan jälkeen vielä siis se niin kun lopullisesti tuli voimaan, ei voisi ehkä sanoa. Niin, tämä keisari ja Kristus siis yhdessä, anteeksi, keisari ei Kristus, he siis, no tämä on, on, kyllä tärkeä vielä, no tai te muistatte sen, kun israelilaiset huusivat siellä, että, että emme, ei meillä ole muuta keisaria, tai muuta kuningasta kuin keisari. Eli he valitsivat siis keisarin silloin, eikä Kristusta silloin, kun, kun Kristusta siellä pidettiin oikein edes. Niin, tämä niin kuin sitten sinetöi sen varsin, varsinkin, ja tässä jälleen tulee esille se perintö. He siis niin kuin, ää, niin kuin kansansa perinnön ja niin kuin selviytymisen ja Jumalan kansan niin kuin perinnön vai tai niin kuin ottivat, tai niin kuin sen niin kuin perustaksi ottivat keisarin, siis maallisen, siis Rooman, he valitsevat Rooman, eikä Kristuksen. Ja tämä juuri tapahtui sitten keskiajalla, tai, tai siinä 508-538 sitä ennenkin siinä pikkuhiljaa paavikunta sai valtaa ja se se niin kuin alkoi saamaan myös maallista valtaa ja se sitä sitä mukaan niin kuin myös luopui sitten totuudesta ja oikeasta opista ja, ja, ja käytännöstä ja otti kaiken maailman käytäntöjä Jumalan palvelukseenkin muista uskonnoista ja jo aikaisemminkin ja se pikkuhiljaa tapahtui mutta Annoin ne vuosiluvut, milloin niinku olivat tämmöisiä ratkaisevia vuosilukuja sitten, kun se turmion iljetys pystytettiin keskiajalla. Kun, kun kirkko ja valtio yhdistyi, niin se vielä tuosta kirkko ja valtio yhdistämisestä, millä tavalla se tavallaan niinku myös näkyi sitten, silloin muinaisten israelaisten Jeesuksen ajan. Tai silloin vuonna 70 jälkeen Kristuksen oli se, kun, kun Rooma siis hyökkäsi sinne ja piiritti Jerusalemia niin he lopulta pyhästä temppelistä, jota he pitivät niin pyhänä, eivät halunneet saastuttaa sitä, he kuitenkin tekivät siitä semmoisen sotilastukikohdan. Ja sekin oli yksi tällainen niin kuin viimeinen pisara. Eli he niin, kuin, niin samaa tapahtui keskiajalla sitten myös siinä mielessä, että paavikunta teki kirkosta tällaisen kuin sotilastukikohdan. Eli kristiretket ja se on ulkoskonnollis poliittista taloudellinen valta ja alkoi tämmöinen niin kuin meininki silloin. Niin tämmöisiä yhtymäkohtia. Ja sitten, niin, tuosta minä sanoinkin. Ja. Niin, noniin. no niin. No sitten siihen positiiviseen puoleen, että on käyty näitä yhtäläisyyksiä ja mitä tarkoittaa hävityksen kauhistus. Toivottavasti on tullut selväksi ja kohta voi kysyä, jos on kysymyksiä. Mutta lopulta sitten positiivisen lopu, lopu, lopetetaan, että mikä pysyy. Minä olen siihen jo viitannut, se Jeesuksen vanhurskaus. Eli hävityksen kauhistuksen vastakohta. Kun verrataan näitä kaikkia kohtia, tässä, kun Kristuksen vanhurskaus hylätään, no otetaan me se vastaan ja pidetään kiinni siitä. Ihmisen ansiot, no hylätään mene. Ja, no se muuten vielä täytyy sanoa, että en minä sitä tarkoita taas, että että niin kuin sillä pyhityksellä ja, ja sitten niin kuin, sillä käytännön kristillisyydellä. Ja, ja niin kuin, tämmöisellä ei olisi niin kuin, merkitystä, Ö, vaan tämä, kun, temppeli, kun se temppelipalvelus hylät, hylättiin, niin PAVIOKunta sen hylkäsi, niin se pitää sisällään myös oikeanlaisen pyhityksen, koska siinä, niin kuin sanoin, oli esikuvia myös pyhityksestä. Ja esimerkiksi vaikka otetaan tuo Jom Kippur, se suuri sovituspäivä, niin siihen liittyy sitten katuupus. Niin tämmöinen niin katumus ja, ja, ja tällainen niin kuin se oman syntisyyden näkeminen ja tietysti halu seurata Jeesusta, mikä tulee siitä vastarakkaudesta häneen, siitähän kumpuaa se niin kuin sellainen todellinen pyhitys ja, ja ne hyvät teot, eikö niin? Niin, niin tota se kuuluu siihen totta kai ja, ja, ja ö, sisältää semmoisen kasvun tässä suhteessa, henkilökohtaisessa suhteessa. Kun, niin kuin sanoin, paavikunnalla kaikki niin kuin liittyy siihen. Ja ikävä kyllä muillakin kirkkokunnilla, jotka eivät päässeet sitä paavikunnan kaikesta ikeestä eroon, protestanttisilla kirkkokunnilla. Ikävä kyllä liittyy myös paljon siihen, öö, niin kuin tähän Jumalan palveluksen niin kuin tämmöinen painottaminen siihen, että, että niin kuin, öö, kirkon niin kuin, mitä se sanoisi, no papiston kautta niin kuin pelastutaan, niin kuin vanhurskaudutaan, eli kun on tämä synnin päästö ja tämmöinen. Et se on niin kuin tämmöinen järjestelmä, mikä tavallaan niin pelastaa, eikä se henkilökohtainen suhde Jumalan. Vaikka to totta kai tarvitaan myös seurakuntaa ja jopa ihan instituutiojärjestelmiäkin, ei siinä mitään, ne, jos ne vaan ovat uskollisia raamatulle, mutta, mutta niin kuin se ei saa ottaa sitä pelastajan paikkaa ja sen niin kuin armon, armon jakamisen siinä mielessä, että niin vanhurskaudutaan ja näin. Että vaikka jälleen siis kyllähän me tavallaan jaetaan armoa, Jumalan armoa, kun me evankeliumme jakamme, jaemme, jaamme, mutta ymmärrätte tämän eron kuitenkin. Eli ähm, niin, se temppelin hävitys polkeminen sisältää myös sitten vääränlaisen pyhityksen. Kun siis se vielä kerran, tai vielä syvemmin siihen kun mennään, niin todellinen pyhitys sen kumpuaa siitä juuri, että, että me haluamme olla niin kuin Jeesus ja mitä lähempänä häntä olemme, niin sitä syntisemmäksi näemme itsemme. Ja se vie meidät ristin juurelle, mistä saamme jälleen voimaa. Ja se on kuin tämmöinen niin kuin kehä tai tämmöinen spiraali, mikä jatkuu, että se taas sitten johtaa sitten taas niin kuin siihen, että haluamme häntä seurata, koska hän on niin armollinen ja hyvä. Haluamme vastarakkaa hänelle näyttää ja, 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 näin poispäin. Et se niin kuin liittyy myös tähän, tähän sitten, että mutta tosiaan, kun näitä vielä verrataan ihan lopuksi tässä ihan juuri päättelen, niin tämä Jumalan välitys ja perintö, kun korvataan, niin julistetaan me sitä oikeanlaista, että meillä on yksi ylipappi vain yksi välittäjä, Herra Jeesus Kristus. Ja perintö on hänessä tosiaankin vain, hänen vanhurskaudessaan. Sitten tämä vaino, niin pidetään me yllä ää, tuota, omaantunnon vapautta. Julistetaan sitä, että se on tärkeää. Ja, ja muutenkin adventtikirkoilla on ollut pitkät perinteet myös sille, että myös tämmöisiä yhteiskunnallisia uh, civil rights, siis taas ka mitä ehkä se on suomeksi, kansallisvapauksia, <laughs> sanokaa nyt, yhteiskunnallisia vapauksia ja oikeuksia, että näitäkin myös, myös niinku, uh, ylläpidetään tai niinku tuodaan esille sitä kirkon kantaa. En tarkoita nyt, että välttämättä mitenkä poliittisesti mitenkä ryhdytään nyt ajamaan, vaikka ei sekin jokaisen oman tunnon asia, mutta ennen kaikkea periaatteessa tuodaan esille sitä, niin sen niiden tärkeyttä ja, ja, kuinka kävi keskiajalla juuri kun niistä luovuttiin. Ja, ja no, myös protestantit ikävä kyllä vainoisivat toisia kristittyjä, vaikka kalvinistit esimerkiksi, että ei sitä vaan Rooman kirkko ole tehnyt, mutta mutta pidetään me yllä oman tunnon vapautta. Et jokaisella on oikeus oman tunnon vapauteen, niin kun, koska se Jumala arvostaa vapautta. Hän ei ole rakkautta ilman vapautta. Jumalan palveluksessa täytyy olla vapaus sitä tehdä. Niin, no niin, no siinä oli ne hävityksen kauhistuksesta ja lopullisesta siitä, mikä kestää, on Jeesuksen vanhurskaus ja kun pysymme hänessä. Kiitos ja onko? Kysymyksiä tai kommentteja. Minä voin nyt laittaa tuon kiinni.